5 kirjaa, jotka oli niin hyviä, että mä en voinut laskea niitä mun käestä, ja nämä on kaikki eri genreä. Tää on varmasti jo monelle tuttu, Paula Hawkinsin Nainen junassa. Ja tää oli niin jännä ja koukuttava, että mä luin tän kerralla. Tää kirja alkaa tosi arkisesti. Se kertoo naisesta, joka matkustaa joka päivä samalla junalla. Ja aina sillä junalla matkustaessaan se näkee saman pariskunnan ja se seuraa sen pariskunnan elämää. Eräänä päivänä se kuitenkin näkee jotain sellaista tapahtuvan, mitä se ei ehkä olisi saanut nähdä ja joutuu keskelle mysteeriä. Tokana mun fantasiasuositusta edustaa The Prison Healer. Mä puhuin tästä aika lailla jo mun aiemmassa videossa, joten mä en mene tähän sen enempää. Lyhyesti tää kertoo nuoresta tytöstä, joka on viettänyt viimeiset 10 vuotta vankilassa, kunnes eräänä päivänä sinne vankilaan saapuu ihminen, joka muuttaa kaiken. Mun 3. suositus on Blood of My Monster. Mä vahingossa näytän tässä 3. kirjan kantta, mutta eka osa on tosiaan nimeltään Blood of My Monster. Tämä kertoo naisesta, joka soluttautuu Venäjän armeijaan esittämällä miestä ja tietenkin ihastuu pomoonsa tai kerraalinsa tai mikä ikinä se armeijassa onkaan. Mun mielestä tämä lähtökohta tässä tarinassa oli tosi uniikki ja tässä oli hyvää spicea. 4. Murha paremmissa piireissä. Tämä on genreltään tosi semmonen Agatha Christie-tyylinen cozy crime kautta mysteeri. Tosi semmonen hyvän mielen kirja, vaikka murha tapahtuukin, mutta tätä mysteeriä enemmän mä tykkäsin tämän kirjan romantiikka-elementeistä. 5 tähden kirja. Vikana on paljon TikTokissakin pyörinyt rakkausjuttu espanjalaisittain. Ja mun täytyy myöntää, että mä en oo mikään hirveä romantiikka-lukija. Mulla ei ole mitään niitä vastaan, mutta mä enemmän tykkään, jos siinä juonessa on jotain muitakin aspekteja kuin pelkästään romantiikkaa. Tän mä oikeastaan luin puolivahingossa ja mä olin täysin myyty. Tässä siis työkaverit, jotka ei yhtään tykkää toisistaan, lähtee yhteiselle matkalle, jossa he esittää pariskuntaa. Ehdoton suositus. Ja koska mä kaipaan aina uusia suosituksia, niin kommentoikaa mulle tuohon alle, että mitä kirjaa sä et ole viimeksi pystynyt laskemaan käsistäsi.